Tervetuloa kaikille välttäjälle, ja tämä on Randomin viikon torstai! Tänä päivänä mä sain kaksi asiaa tehtyä. Asia numero yksi on, että sain Frank Sinatran ehdottavan pelin Aonin toimimaan. On yksi niistä peleistä, mitä näyttää kohtalaisen mielenkiintoiselta, mutta sitten kun rupesin pelaamaan sitä testatakseni, että toimiiko kaikki mahdolliset tallennusohjelmat sen kanssa, niin sitten menikin niin, että reilun 15 minuutin paikallaan pyörimisen jälkeen, vaikka kaikki tallennusohjelmat toimivat, ei minulla ole vieläkään minkäänlaista hajua, että miten minä saisin sitä pelin tarinaa kulkemaan eteenpäin. Näin sitten, kun on vähän enemmän aikaa miettiä sitä uudestaan. Ja toinen asia, mikä nyt on taustalla pyörimässä, se, että sain etsittyä yhden fronttiohjelman DOS-boksille, että saisin tallennettua muutamia DOS-tilassa toimivia pelejä, ja yksi niistä toimikin. Mutta ei ihan täydellisesti, kuten huomaatte, tuolla vasemmassa yläkulmassa välillä näkyy Frapsin frames per second counteri, niin ei toiminut ihan täydellisesti. Mun pitäisi sitten seuraavan tallennuskerralla katsoa, että saisi näitä hävitettyä mitenkään. Mutta muuten tää toimii kohtalaisen hyvin. Ja peli taustalla on nimeltään Blood. Yksi Monolith-tuottaja. Talon. Minkä takia mä sun perässä olen aina kuin sen jälkeen, kun sanon Monolith? Kuitenkin tää peli on nyt samoilta tekijöiltä, jotka tekivät Gotham City Impostersin ja monta muuta FPS-peliä. Ja tämä on kohtalaisen hyvä peli. Tässä on vähän FPS-toimintaa ja vähän koottista kauhua mukana. Tämä on ihan helvetin hyvä peli. Kumpaa kun en oo saanut sitä pelattua vieläkään loppuun asti. No, vanha peli on huomattavasti vaikeampi. Tää on tällainen Doom-tyylinen, joten hiiri- ja näppisyhdistelmä toimii ihmeellisen hyvin sen jälkeen, kun pienen sekoilun jälkeen sain sen toimimaan sopivasti. Ja tässä videossa mä taidan mennä läpi, oliks nyt kaksi ensimmäistä tasoa? Ei kun kolme. Joo, kolme. Kolme ensimmäistä tasoa mennään tässä videossa läpi. Tämä on ensimmäinen, mikä on hautaustoimista. Ja tässä ei vielä tapahdu mitään erityistä, kun tää on se yksi niistä alkumetriosastoista. Ei mitään erityistä ihmeellistä tapahdu. Mutta kun tapaan paljon juttuja dynamiitin kanssa. Jep. Sitten mä huomaan, että tuo. Noni. Sitten taas tuo Frapsin FPS-counterin bukaa tuolla yläreunassa. Se on vähän ärsyttävää kyllä. Mä en viitsinyt kropata sitten videota pois, koska sit saattaa jäädä jotain kohtaa pois videosta, mikä sattuu olemaan justiinsa siinä näkökentässä. Fresh victims for the ever-growing army of the undead. Tää on tällainen kohtalaisen verta- ja sisälmyksiä tyylinen kauppeli. Hehehe. No, kohtalaisen hyvä stressilievitystä. Ja siinä on yksi kaveri. Mä tänne. Flare gun. Soihtu valos. Valopistoli, vaan mikä hittas on, mitä se olikaan suomeksi. Tää on kuitenkin hyvä lelu, mutta sinkin periaatteessa yhden osuman tappo lippuen vähän siitä, että mikälainen hirviö sattuu olemaan tausta tiellä justiinsa. Jos ette nähä ton, niin mä osun sitä yhtä jätkää päähän. Tässä on sitten muutamia kohtia, missä saatan kuolla. Mikä on kyllä kovin todennäköistä. Hups. Joo. Ja taas jälkikommentarina kaikki puheet, koska
ei tullut sellainen tunne, että viittis tallentaa livenä mitään. Ainoa live-kommentari, mikä mä oon tehnyt just tähän mennessä, on se Dungeons of Dreadmore. Ei mitään muuta kai tekemistä. You Death. Okei. Todella hauska juttu. Duke Nukem 3D:n tapaan tässä pelissä on muutamia tällaisia pieniä reference, eli viittauksia, mutta ei tämä juuri tällä hetkellä taida olla tässä muuta kuin yksi. Just huomasin sen tässä kohtaa. Miskatonic Station. Ja muutamia sellaisia pieniä lievästi huvittavia juttuja siellä täällä, mutta ei mitään kovin sellaista moi lihat nauri juttua, mitä tuli Duke Nukem 3D:ssä. Nyt kun mä tiedän, että tää toimii, niin sitten mun pitäisi noin päivänä yrittää saada sitten Duke Nukem toimimaan sitten tän fronttiohjelman kanssa. Tää oli erikseen haittanut työkalu tähän DOS-boxiin, että kyllä toimimaan kohtalaisen hyvin kerran pystyy säätämään, että minkälaista ja pystyn periaatteessa pistämään päällyksen tuohon videoon, että millä ohjelmistolla se oikein piirtää sen DirectDrawilla vai D3D:llä se on. Tällä hetkellä tietääkseni D3D:llä, niin sitten toimimaan kohtalaisen. Tää on yksi niistä peleistä, mistä löytyy Guns Akimbo poweruppina. Ja luulin, että täällä oli vielä jotain, sitten mä pyörin paikallani vähän aikaa, ja sitten päätin, että ei ollut mitään, ja sitten menin takaisin toiselle puolelle. Sitten lievästi räiskin. Sitten just isä, kun sain vaihtua tuossa, niin kudit lappu. Mitäs muuta tässä nyt selittäisi? Niin. Random viikko on nyt torstaisin, eli se on kohta loppumassa. Päätän perjantaina sitten johonkin videoon. Mutta pitäisi vaan vielä päättää, että minkälainen video sitten perjantaina olisi. Saisiko joltain muuta suomalaiset YouTube-ajalta tai sitten joltain hetkeltä vähän apuja tähän viikon päätökseen. Ihan huvin vuoksi. Ei ihan sellaisesta työkohdasta, mutta ihan vaan huvin vuoksi. Keksinyt vielä. Minua väsyttää, kun justiinsa tätä pelatessa en ollut vielä syönyt mitään. Sitten jossain välissä tossa 12 minuutin kohdalla vähän päälle. Niin sitten mä siinä kohtaa päätinkin, että aamutajakin mennä ottaa jotain syötävää, kun alko sattumaan niin paljon sitten. Oon joskus siitä, herään joskus 9 ja sitten yritän olla syömättä mitään, mutta ottanut pienen kupin kahvia aamupalaksi. Mikä on kyllä perus. Säfkät koko päivällä. Ja sitten muutama voikkari sieltä on, ei mitään erityistä. Ja taas mä sekoilen puheissani. Piti yrittää tehdä jotain sellaista selkeää kommentaria, mutta ei tästä tule mitään. Ja sitten löysin tuon väliaikaisen näkymättömyys. Poverupin. Tänkin ehkä yrittää löytää sitten vaikka ton. Linkin sitten, että mistä tää peli saattaisi löytyä. Mä oon ihan varma, onko tää vielä sellaisen, että tän pystyy hakemaan vai onko tän käännetty ESA-merkinnäksi. Mä tiedän vaan sen, että tän pelin saa geogame.comista myös erikseen. Ehkä tain pistää linkit sit siihen mukaan lukien sitten. En mä taidakaan tarvita, kun siihen sit tulee DOS-boksi siinä pelin asennusohjelman mukana. Juu, elikkä mun ei sit varmaan tarvii laittaa sitä erikseen. Laitan kuitenkin sen ja sitten yhden toisen kanavan, mistä löytyy näitä freewareiksi tai abandonwareiksi, mikä sano määritettyjä pelejä, mitkä eivät ole enää
kyseisen kustantajan tai julkaisijan enää sellaisessa, mikä nyt onkaan, kun pelin julkaisija tai tekijä ei enää ole niistä sellaisista, tai Bandlebergs, jotain sinne päin, mutta se on kuitenkin sellainen, että se on freeware. Periaatteessa freeware. Kun on vaan, että minkäänlaista rahaa siitä, niin se ei riko minkäänlaista copyright-lakia. Ainakin tietääkseni, en ole varma. No niin, nyt päästään kolmanteen tasoon. Yritin vähän miettiä, että oliko tämä toinen vai kolmas. Tämä on kolmas. Kolmas taso, ollaan junassa. We're on a train. Junassa on aina kiva käyttää dynamiittia. Get off my train. Jotenkin musta tuntuu toi ensimmäinen... Toi mitä se... pääjätkä. Mikä sen nimikin se oli taas? Caleb. Joo, Caleb. Älä sun päppyri saatana siinä saa. Todennäköisesti kuollut keskiajalla. Caleb oli yleinen nimi. Joten, mitä se nyt sanokaa? Se one-lineri, minkä se sanoi, niin se taisi olla yksi niistä vertauksista. Mä vaan yritän nyt keksiä, että mikä hitto se on. Ei ole parhain idea. Saatto olla ehkä Air Force One. Joo, Air Force One, Harrison Ford. Sitten Oldman. Hitto, kun mä en sitä ensimmäistä muista. Ei, se oli Harrison Ford, mutta esitti USN pressaa ja sitten Oldman jotain. Ryssäterroristia jotain sinne päin. Hei, se oli justiinsa kylmän sodan loppuessa. Älkää vikiskö siitä. Joten, tässä kohtaa mä taisin pitää sen pikku tauon. Joo. Ja se jatkuu nyt. Vieläkö tässä kohtaa mä en vikään kattomassa, että näkyykö toi Frapsin FPS-kantteri. Niin se nyt jää tuohon nyt tän videon ajaksi. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä nyt onnistuin jotain tallentamaan tällä. Tää on nyt periaatteessa myös samanlainen testirundi. Ja sitten kun en jaksanut enää pelata tätä alusta lähtien, niin sitten tää saa jäädä. Saa luvan jäädä. Torstain randomi viikon videoksi. Ja. Tässä on enää jotain 3 minuuttia. Saa kentän loppuun ja sitten kansakimpuja sitten. Baarin tyhjennys. Kahdella 2 pippusella on hyvä tyhjentää baari. Jep. Sitten vähän lisää kuteja. Ja sitten täällä oli muistaakseni se yksi kohta ja sitten mä löysinkin sen. Tää yks panssari puku täällä takana. Niille, jotka haluu pelata tänne, niin tuo kannattaa sitä aina muistaa. Mutta sitten jos satut kuolemaan, niin sit se kuitenkin resetoituu. Eli kannattaa sitten ehkä taas tallentaa pelien. Sitten jatkat toisessa kentässä. Ja sitten mä otan pieni kiertoreitin täältä yläkerran kautta. Täällä oli tää avain. Sitten kohta tulee muistaakseni yksi sellainen Duke Nukem-tyylinen vitsi. Wow. Oh, just me. Joo, ehkä se säikähti omaa peilikuvansa. Duke ihailee omaa peilikuvansa, tää jatka säikähtää omaa peilikuvansa. Niin ja näin. Ja vähän dynamiittia. Dynamiitti on kiva ja rotaattori tärsyttävä. Oliks täällä enää mitään? Vähän pyörin paikalleni ja mietin. Olisi yks valopistoli.
täällä oli. Siksi siellä oli nottia, ja sitten kun menee tänne, niin siinä onkin zombi kämppäämässä kaksi. Kodjonnet eivät keksineet kämppimistä, zombit keksivät kämppimisen. Vähän tiedetty fakta. Lisää kuten. Ja sitten mennään pysäyttämään juna. Käännetään venttiilit kiinni. Väistytään hiilikasalle. Sitten veturi räjähti. Ja sitten se loppui siihen. Ja se oli Random Viron keskiviikko. Kiitos katsomisesta ja kuulemiin.